Tallenna tää resepti, jos haluat tehdä tämmöstä oikee isien herkkua vuosikymmenten takaa, eli kananmunakastiketta. Tänään tehdään pottuja ja kananmunakastiketta, eli sitä äärimmäisen hyvää ruokaa, mitä sun mummo väänsi silloin, kun sä olit pikkulapsi. Otetaan tosta kesäpottuja ja laitetaan niitä ensimmäinen kattilaan. Tällainen ronskisti. Lykätään kiehumaan. Ja ennen kuin aletaan tekemään sitä itse kananmunakastiketta, niin tärkein homma on tämän keittiön siivoaminen. Ja sillä aikaa kun potu kiehuu, niin voidaankin sitten valmiiksi keitetyt kananmunat kuoria. Koska tarkoitus on pistää päälle myös vähän ruohosipulia, mitä löytyy. Sekin on hyvä tässä valmiiksi hakata. Otetaan tosta se, mitä jäljellä on, niin mullat sivuun. Kananmunakastikkeen kimppu. Yksinkertainen kampe. Ensin tempastaan voita kattilaan. Tänne paksupohjainen kattila oikein. Sitä on hyvä laittaa tommonen 500 grammaa sitä voita. Vehnäjauhoa, vajaa desilitra. Tollais on lusikalla helppo katsoa silmällä. Täällä kieputellaan se tällainen näin. Otetaan maitoa tänne. Tällainen näin pistätte sen sinne menemään. Ja levy vaan täysille, kun tää on kylmää maitoa, niin sen pitää lämmetä. Sillä että näyttää, että tässä on niinku hyvä määrä. Silmällä katsotte. Otetaan vaan kananmunaleikkuri ja sitten ammutaan se suoraan tonne noin. Sittenhän tää näyttää tämmöseltä annokset perheelle. Nykästään täältä sitten vielä